Mikä sulla on? No ei mikään. Ihan oikeesti. Mikä sulla on? No ei mikään. Voitko lopettaa? Mä tiedän. No enpä usko. Mä tiedän. Haluaisit sä jutella siitä? No vastaappa nyt rehellisesti. Vaikutanko siltä, että haluaisin jutella? Ihan oikeasti, näytänkö mä sun mielestä siltä? Annanko mä sulle semmosia merkkejä, että haluaisin jutella juuri nyt, juuri sulle siitä, että mun parisuhde on päättymässä? Miksi sun tarvii tehdä tästä näin hemmetin vaikeeta? Mistä? Sun auttamisesta. No sitäkö sä teet? No ainakin yritän. Kun mun vanhemmat eros, mä olin 10, kukaan ei puhunut siitä. Ei edes ne itse. Kukaan ei kysynyt multa mitään. Kukaan ei ollut sillain, että hei, miten sulla menee? Onks kaikki hyvin? Ei kukaan. Ja vaikka olisikin kysynyt, niin mä olisin varmaan ollut vaan, että ei tässä mitään. Vaikka oikeasti tuntui ihan paskalta. Mutta mä olisin toivonut, että olisi ollut edes joku, joka olisi välittänyt. Eli miten sä voit? No vittu, en mä tiedä. No sä vaan sanoi, että se ei rakasta mua enää. En mä hyväksy sitä. Eihän mä voi. Mä vaan mietin, että mitä mä voisin tehdä, että se rakastaisi mua taas. Niin. Että se alkaisi rakastaa mua taas. Ethän sä voi hallita toisen ihmisen tunteita. No eihän mä voi omillekaan tunteilleni mitään. Kun mä rakastan sitä ja se ei muka rakasta mua enää. Enkä mä oo tehnyt mitään. Ei sillä ole mitään väliä, mitä sä oot tehnyt tai jättänyt tekemättä. Ei tässä ole kyse pelkästään susta tai teistä parina, vaan myös hänestä ja hänen tunteistaan. Musta tuntuu, että mä oon ihan täysin sen armoilla. No niinhän sä tavallaan ootkin. Se pelottaa mua. Tää on hyvä. Mitä? Ei kun mä tarkoitan, että tää on hyvä, että sä osaat puhua siitä. Ja että me voidaan puhua siitä. Kiitos. Susta ei varmaan tunnu yhtään paremmalta. Ei niin. Mutta kiitos silti.